Teknokouru Oy on vuonna 1987 perustettu suomalainen perheyritys, joka toimii Kauhavalla ja Lopella. Yrityksen toiminta jakautuu pääasiassa kahteen eri tuoteryhmään. Suunnittelemme ja valmistamme sadevesijärjestelmien osia, seinä- ja kattotikkaita, kävelytasoja ja lumiesteitä. Toisen tuoteperheen muodostavat Technotrailer-perävaunut, jonka mallistoa laajennetaan jatkuvasti. Lisäksi teemme ohutlevyalan alihankintatöitä. Nykyaikaiset tuotantotilamme ja laitteemme sekä ammattitaitoinen ja motivoitunut henkilökunta takaavat erinomaisen kilpailukyvyn, laadukkaat tuotteet ja varmat toimitukset. Tuotteemme valmistetaan vahvoista materiaaleista ja ne on tarkoitettu kestämään kovemmissakin olosuhteissa. Sadevesijärjestelmät ja kattoturvallisuustuotteet myydään Kauhavan tehtaalta ja Lopella sijaitsevasta varastomyyntipisteestämme. Technotrailer perävaunut myydään Kauhavan tehtaalta, Lopen myyntipisteeltä ja lukuisista jälleenmyyntipaikoista. Käytännöllisyyden ja kestävyyden lisäksi kärrymme miellyttävät myös silmää, ja erikoisuutena tarjoamme haluamasi värisen maalipinnan kärryyn. Tutustu tuotteisiimme nettisivuillamme.